JYP saa kotiotteluun onnistuneen alun Ässien hienoisella avustuksella. Kaksi patapaitaa saa seurata jäähyaitiosta, kun Jaakko Niskavara täräyttää JYPin johtoon. Porilaiset saavat kaivatun tasoituksen toisessa erässä. IFK:sta täksi kaudesta Ässiin siirtynyt Toni Häppälä on maalin edustalla hereillä ja ohittaa Sinuhe Wallinheimon. JYP tulee päätöserään terävästi ja ratkaisee ottelun muutamassa minuutissa. Lukemat 2-1 sivaltaa näyttävästi one-timerista Carlo Grün. Minuuttia myöhemmin johtoa lisää Samuli Piiroinen. Neljä yksi loppunumerot tyhjiin sekuntia ennen ottelun loppua laukoo 200. liigaottelunsa pelannut Jari Jääskeläinen. Et voitto tuli sieltä ja muutenkin, että itselläkin meni kivasti peliin, niin mikä siinä? No me pelattiin kyllä tosi hyvin tuo vika erä, että kolmas erä oli sitä meidän näköistä peliä ja siinä saatiin sitten hyvin käännettyä peliä meidän eduksi.